Kerro tilanne. Kitara hajosi keikalla. Kaula meni poikki, niin kuin näkyy tuolta. Katso, kun sinne suuntaan. Mitäs sanot tästä tapahtumasta? No helvetti. Oikein muuta voisi sanoa, että kyllä harmittaa. Sen verran monta keikkaa tälläkin tarvilla soiteltu, että harmittaa sitä ei nyt enää voi siihen puuhun tätä varten. Jää pois. Täällä on liimalla joku seinäkoristeessa sitten tehty.